avataan vähän. Joo. Eli nythän meillä on semmoinen isompi yhteistyö tuon Kotkan kaupunginteatterin kanssa. Se on ihan huikee. Sitten on tulossa tosi mielenkiintoinen ja varmasti teille kaikille niin kuin semmoinen todella tärkeä aihe, mistä me ollaan hirmu huolissaan, perheelliset naiset. Niin. Niin, eli minä ja Heidi, mä haluttaisin, että nuoret vois itsekin olla yhteydessä meihin. Niin mikä on se juttu, mistä sä itse niin kuin innostut? Moikka! Moikka! Tultiin tähän Kotkan Pasaatille tekemään meidän väliaika YouTube-video. Eikö sit vois näin sanoa? Kyllä. Vähän tämmönen niinku väliaika tsekkaus, että mitäs kaikkea meillä on täällä niinku tulossa ja meneillään tällä hetkellä. Eli meillähän on meneillään täällä Pasaatissa. Onko tämä nyt ensimmäinen? Tämä on katutason kerros. Niin näyteikkunanäyttely. Kyllä. Yhdessä työskennellään juhlatarvikkeiden vuokrauspalvelu Hunun kanssa. Ja sitten meillä on täällä VK-kone näyttöjensä kanssa esillä upeat tällaiset isot valokuvanäytöt. Kyllä. Eli nyt toukokuun ajan tämä näyttely on tässä Pasaatissa. Tässä on just keskellä nämä rullaportaat, niin löydätte meidät Jungle Juice Barin vastapäätä ikään kuin. Ja sitten siellä somessa niin kuin tarkemmin voitte käydä meidän omilta näiltä sometileiltä tsekkaamassa, että miten me ollaan täällä paikalla. Heidi, Sofia ja Veera on sitten tämä somisten vuokraama Humu ja Kukkahumusta. Kyllä. Ja tosiaan niin välillä, tai silloin aina kun ollaan, tuolta joku meille vilkutteleekin, ihana joku tyttö, niin silloin aina kun ollaan tässä paikalla, niin silloin me pystytään kertoa tarkemmin meidän kuvaustöistä, eli hintoja ja milloin meillä on vapaata, eli meillä on silloin kalenterit tässä esillä. Kyllä. Ja mielellään halutaan näyttäytyä myös teille, että minkälaista, ja minkälaista kädenjälkeä me tehdään. Niinpä, eli täällä niin kuin näkee Heidi ja mun näitä niin kuin muotokuvia, mitä me ollaan asiakastöitä päästy tekemään. Ja sitten tietysti meiltä voi ostaa lahjakortteikin, kyllä. Jos te haluatte antaa lahjaksi puolisolle, ristiäisiin. Sitten jos joku vaikka työkaveri jäämässä eläkkeelle ja sitten haluatte hän tilauduttaa. Mikä olisikaan niin makea juttu kuin muotokuva itsestä? Just näin. Ihan mieletön juttu. Ja just sekin, että kun nykyään kaikilla on kaikkea, niin kuvat on ne, mitkä säilyy. Just näin. Ja mitä suuremmaksi teet kuvan kotiin esille, niin sen upeamman näköinen se aina on. Et nyt tupataan vähän menemään sinne, että kuva on siinä, kun otetaan kännykkä kameralla ja sitten se jää sinne somen syövereihin ja näin. Mutta meille niin paljon on tullut positiivista palautetta tässä, että ihana kun te olette kauniisti kehystänyt kuvat, että nämähän on ihan taidetta. Ja sitähän se meidän työ on. Niinpä. Ja täällä nyt pääsee niinku katsomaan niitä taiteita, kun on kehystettynä. Ja sitten näkee myös vähän niinku eri kuvakokoja. Kyllä. Ja sitten niitä semmoisia erilaisia vaihtoehtoja, että miten niitä kuvia voi kehystää. Mihin kuvaan sopii kultainen reunus, mihin musta, joihinkin tulee se paspa, se pahvi sinne. Just näin. Löytää sen oman tyylin, mikä sopii sinne omaan kotiin sitten taas. Kyllä. Ja just niissä kuvauspaketeissakin, niin niissäkin voidaan neuvotella ja katsoa, että mikä on just se sulle se oikeanlainen tyyli. Että onko se kuvauspaketti, että kuvataan miljöössä. Mutta sitten monet haluaa, että sitten taas studio on heille niin kun sisustuksiin sopivampi. Tosi paljon menee tällä hetkellä valkoiselle taustalle kuvattua lapsi- ja perhekuvaa. Että niinpä. Että se on näköjään ihan trendi nyt ollut monta vuotta. Kyllä. No sitten jos palataksemme tähän meidän YouTube-kanavalle, että mitä meillä on täällä tulossa. Niin meillä on tulossa tänä vuonna tosi mielenkiintoisia aiheita. Kyllä. Kannattaa niitä nyt ehdottomasti ottaa meidän kanava seurantaa. Että on tulossa nuorille ja perheille ja kaikki. Okei, kerrotaanko me vähän? Kerrotaan, avataan vähän. Joo. Eli nythän meillä on semmoinen isompi yhteistyö tuon Kotkan kaupunginteatterin kanssa. Eli ollaan päästy vähän niin kuin purkkimaan sinne kulissien taa. Se on just se mesta, mitä ei oikeastaan kukaan penkkirivissä istu ja näe. Sen näkee vaan valmiin työn. Mutta me ollaan nyt päästy seuraamaan sitä koko prosessia ja se on ihan huikee. Ja just, että niin kuin miten niin kuin kaukaa jo kaikki niin kuin lähtee sieltä liikenteeseen ennen kuin se näytelmä on valmis ja yleisölle nähtävänä siellä niin kuin näyttämöllä. Niin siihen liittyy tosi paljon. Sitten siihen liittyy myös tosi paljon erilaisia ihmisiä, jotka niin kuin on mukana työstämässä ja tekemässä sitä. Just näin. Ja me ollaan haastateltu paljon tekijöitä erilaisissa työvaiheissa.
ja tuodaan esiin sitä heidänkin kädenjälkeä siellä. Kyllä. Se on ihan huippu. Se on huippu. Se tulee, siitä tulee useampi jakso. Et kannattaa todellakin, varsinkin ketkä on niinku kiinnostuneita teatterista ja esimerkiksi siellä työskentelystä, niin me tuodaan myös niitä ammatteja siellä niinku pikkuhiljaa esille. Eli käydään haastattelemassa ja dokumentoidaan ja tehdään semmoista niinku jalkautumista teatterin taustoihin. Kyllä. Mitä sitten? Sitten on tulossa tosi tosi mielenkiintoinen ja varmasti teille kaikille niin kuin semmoinen todella tärkeä aihe, mistä me ollaan hirmu huolissaan, perheelliset naiset. Niin. Niin, eli minä ja Heidi, mä haluttaisin, että nuoret vois itsekin olla yhteydessä meihin. Kertoo, että oletteko te tyytyväisiä tällä hetkellä niin kuin Kotkan tarjoamiin niin kuin nuorten tiloihin ja muihin palveluihin? Onko täällä tarpeeksi nuorille niinku tilaa tehdä asioita, harrastaa? Missä te haluaisitte niinku olla? Ja siis ei tarvi niinku omalla nimellä tai kasvolla tai mitenkään muuten niinku lähestyä meitä. Et meillähän voi laittaa viestiä niinku moniin reittejä pitkin. Instagramiin, Facebookiin, sähköpostiin, puhelin, WhatsApp. Kyllä. Mikä vaan on se kanava, mistä voi laittaa nimettömänä meille vähän viestiä ja vinkkiä, niin me kerrotaan sitten meidän kanavalla isommille tahoille eteenpäin, että millä tavalla nuoria voisi tällä Kymenlaakson tai Kotkan alueella auttaa. Niinpä. Että olisi jotain kivaa ja mielekästä tekemistä, ettei se lähtisi ihan sellaiselle hölmöilyn tielle. Niin, ja siis jotenkin niin kuin, minua ainakin niin kuin kiinnostaa, kun itsekin on ollut nuori, niin siis olihan silloinkin kaikki nuokkareita. Mutta sitten taas niinku, ehkä nuokkareissakin käy sellainen niinku tietty porukka, mutta just se, että jos se nuokkari ei välttämättä ole just sun juttu, niin mikä olisi se juttu, että minkälaisen paikan sä haluat? Just. Mitä sä haluat tehdä? Kun sitten taas itsekin, minä olen joskus käynyt jossain kouluissakin vetää jotain kuvauskursseja ja muita semmoisia, niin ja mä koin itse sitten taas niinku silloin nuorena, että mun mielestä oli niinku kiva, että pääsi niinku kokeilemaan ja näkee erilaisia asioita, niin mikä on se juttu, mistä sä itse niinku innostut? Just näin. Laittakaa meille vinkkejä ja tosiaan siihen liittyen vielä, niin meillä on useampi eri alan ammattilainen haastattelussa eri jaksoissa, jossa me käydään tätä samaa asiaa läpi. Eli me jutellaan semmoisten tahojen kanssa, joiden kanssa mahdollisesti nuori on tekemisissä jossain vaiheessa elämää tai sitten toivon mukaan ei tule koskaan olemaan tämmöisten tahojen kanssa tekemisissä. Sen takia me halutaan nyt teidän nuorten ääntä kuulla. Kyllä. Me halutaan tietää, että mitä te haluatte. Just näin. Kyllä. Eli paljon upeita juttuja ja mielenkiintoisia aiheita tulossa. Ja nyt kannattaa meitä tulla morjestaan tänne Pasaatiin. Kyllä. Tervetuloa. Tervetuloa. Jep. Ja varata tietenkin myös niitä kesän kuvausaikoja. Kesän kuvausaikoja nyt buukataan jo aika kovaa tahtia meille molemmille. Niin jos teillä on tiettyjä niin kuin juhlia kesälläkin tulos, niin nyt alkaa olla ne viime hetket niin kuin olla yhteydessä meihin. Kyllä. Ylioppilaskuvauksiakin voi nyt varata alustavasti. Jos ei vielä tiedä, että saako niitä papereita, niin aina voi niin kuin niitä sitten peruuttaa. Mutta ne menee niin kovan vauhilla sit siinä kohtaa, kun ne nimet julkaistaan, että sit on tumpua. Niinpä. Yes. Hyvä. Ei mitään. Pysykää kuulolla ja seuratkaa meidän kanavaa ja tilatkaa meidän kanavaa. Niin sitten pysytte mukana näissä polttavissa aiheissa. Niin, kyllä. Jes. Ei mitään. Aurinkoista päivää. Samoin minulta. Heippa. Heippa.